Kartonki. Sitä käytetään kaikkialla. Siihen pakataan ruokamme ja se viestii meille. Mutta mistä se tulee? Katsotaan tarkemmin. Käytämme raaka-aineena puuta, koska se on uusiutuvaa. Toiminta-alueillamme metsien kasvu ylittää nykyisen käytön. Tehtaalle saapuu rekkakuorman verran puuta 6 minuutin välein. Joka päivä. Vuoden ympäri. Tukit puretaan kyydistä ja ne jatkavat matkaa kuorimolle. Kartongin tuotannossa mitään ei mene hukkaan. Kuori käytetään energian tuotantoon. Pestyt tukit tarkastetaan pienten kivien ja muiden poikkeavuuksien varalta ennen hakettamista. Hake jaetaan valtaviin kasoihin, joista se siirtyy kuljettimella sellutehtaalle. Matkalla hakkeen laatu tarkastetaan. Keittäminen voi alkaa. Höyrytyksen ja kemikaalien lisäyksen jälkeen hake keitetään korkeassa paineessa. Ligniini erotetaan kuiduista. Kuiduista muodostuva sellu valkaistaan, pestään ja lajitellaan useassa vaiheessa. Erotetut kemikaalit ja ligniini eli musta lipeä poltetaan soodakattilassa. Näin saadaan bioenergiaa, jonka voimalla tuotantoprosessi pyörii. Vedellä on tärkeä rooli kartongin valmistuksessa. Käytämme prosesseissamme pintavettä, joka puhdistetaan ja lasketaan takaisin luontoon. Sitten itse kartongin valmistukseen. Sellu syötetään kartonkikoneelle 3 perälaatikon kautta. Tässä vaiheessa sellussa on 99,5% vettä. Osa vedestä poistetaan puristamalla. Materiaali kulkee 3 viiraosan läpi, jolloin siitä poistuu lisää vettä. Kaikki vesi otetaan talteen ja käytetään uudelleen. Seuraavaksi kaikki 3 kerrosta yhdistetään kartongiksi, joka siirtyy puristin osaan, missä suurin osa vedestä poistetaan. Seuraava vaihe on kuivatus, jossa kartonki kuivataan. Jos kartonki on tarkoitettu korkealuokkaisiin kotelopakkauksiin, se päällystetään pigmenteillä. Näin saadaan hyvä painettavuus, sileys, valkoisuus ja vaaleus. Prosessin aikana kartongin laatua valvotaan suurnopeuskameran avulla. Joka tunti valmistuu 1 konerulla. Vuoden aikana valmistettu kartonki riittäisi peittämään maapallon 8 kertaan. Kartonki leikataan pituussuunnassa ja elintarvike- ja juomateollisuudelle menevät tilaukset lähetetään polymeeripäällystykseen asiakkaan tarpeiden mukaan. Liekkikäsittelyllä poltetaan epäpuhtaudet ja parannetaan päällysteen tarttumista. Päällystyksen jälkeen kartongin korkea ja tasainen laatu viimeistellään kalanterilla, minkä jälkeen kartonki rullataan jälleen. Jokaisesta rullasta otetaan laboratorionäyte. Laboratoriossa tarkistetaan muun muassa paksuus, lujuus, jäykkyys, vaaleus ja sileys. Kaikki kiteytyy kartongin ominaisuuksiin. Ovatko kupit täysin vuotamattomia? Jääkö elintarvikekartongista ruokaan makuja? Lopuksi rullat leikataan haluttuun kokoon tai arkkeihin asiakkaan tarpeiden mukaan. Pakkaus on elintärkeä. Sen on kestettävä vaiheikaskin kuljetusmatka, lämpötilan vaihteluita, kosteutta ja kovaa käsittelyä. Kartonki on nyt valmista lähetettäväksi asiakkaille, jotka jalostavat siitä lukemattomia erilaisia pakkauksia. Kuluttajat puolestaan pääsevät nauttimaan lopputuotteista.